Tällä videolla teen puoli hollantilaisia lettejä ponnariin. Mutta ennen levittämisen aloittamista tehdään hieman jakauksia. Ensiksi otan ehkä hieman kuunsirppiä muistuttavan muodon, teen jakauksen sivuun ja sitten tällaisen kaikki edessä tulevat hiukset sisällyttävän jakauksen toiselle puolelle. Ota 3 hiusosiota ja ala liikuttamaan niitä alakautta keskelle. Ja lisää hiuksia letin etureunasta, jolloin letti alkaa kulkemaan tuota piirrettyä hiusrajaa myöten. Aina oikealla laidalla osio viedään alakautta letin keskelle. Ja vasemmalla laidalla taas lisätään hiuksia. Ja taas toinen ilman lisäyksiä alakautta keskelle. Ja toisella laidalla lisätään hiuksia. Lisätyt osiot kannattaa pitää melko pieninä, jolloin letti kasvaa säännönmukaisesti ja tasaisesti. Ja mikäli letistä haluaa tiukan, niin myös tämä lisäysten koko on keskeinen määrittävä tekijä siinä, että kuinka löysä siitä letistä tulee. Jos siihen lisää kovin paljon hiuksia kerralla, niin silloin siitä ei voi tulla kovin tiukka. Jatka letittämistä, kunnes letti yltää siihen kohtaan, johon haluaisit ponnarin tulevan. Seuraavaksi taas hieman jakauksia. Ensin teen sivulle jakauksen hahmottamaan, miten loputkin letit tulevat, minkä kokoisia niistä suunnilleen tulee. Ja sitten jaan tämän osion noin 2, joista sisemmän osion otan käsittelyyn ensin. Jälleen ota 3 osiota hiuksia ja ala letittämään vieden näitä osioita alakautta keskelle. Tämä letti tehdään puolestaan niin, että osioita lisätään molemmilta puolilla lettiä. Tällöin letti siis kulkee noin puolivälissä tätä jakausosiota. Sen on tarkoitus jäädä näiden 2 ulkoreunalle jäävän letin keskelle. Tiukkoja lettejä tehdessä myös tavallisia hollantilaisia lettejä levittäessä on hyvä huomioida se, että lisää riittävän pieniä osioita, ja mikäli eri laidoilta lisättävät osiot ovat kovin erikokoisia, esimerkiksi vasemmalta laidolta lisätään aina isompi osio ja oikealta laidolta hieman pienempi, niin tällöin letti todella herkästi lähtee kulkemaan sitä laitaa, josta lisätään hiuksia lettiin selvästi vähemmän. Eli jos letin haluaa osion keskelle, on tärkeää pitää huolta siitä, että osiot, jotka lisäät lettiin, on samankokoisia. Viimeisenä letitetään uloin laita. Eli otetaan sille oma jakaus ja sitten taas 3 osiota hiuksia, joita edelleen liikutetaan alakautta keskelle. Myös tällä kertaa hiuksia lisätään vain letin ulkolaidasta, eli tällä kertaa vasemmalta puolelta lettiä. Toisella laidalla vain siirretään osio alakautta keskelle. Thank you.
Lopuksi kaikki letit ja hiukset kootaan ponnarille. Ja lopputulos on tämän näköinen. Kiitos, että katsoit tämän videon.